Morjens, murmelit. Olen tullut tänne pihamalle, kun olen kauppaan lähdössä. Laitoin tossa ton, se oli yön valunut. Kyllä sieltä litra tuli sellaista mustaa mököttiä. Laitetaan tuota kunnon oilia. Joku huoltokirjat vaan vähän. 1200 millilitraa. Toiset huoltokirjat sanoo, että tai niin tos moottorin lukee, että 1000. Luotamme siihen, mitä moottorissa sanotaan. Eiks niin? Eiks näin toimit parhaat, mitä on? Toi oli muuten se, just se 2 esillä. Jäi. Mitä me just ajattelin, että... Tässä on, tämähän on korkkaa paljon. 5-50. Tämä on tullut aika kylmä yö. Tämä menee aika hitaasti loppujen lopuksi. Mä yli ainakaan rupeat tulemaan siihen pitkään. Ai kun täällä on paljon pespestä vähänkin ilmoittavaa osaa. Pätkikin on loppujen lopuksi aika kiinkälä. Ja loppujen lopuksi aika suora. Näitä mä kattelin. Näin tarvii kun perkeleen vesi juontaa. Ja... Tiedän mitä tekis. Tekisikö siis sitten vaikka tekis teipin. Sen maan rajausteittejä jollain tällaiset kuviot näihin. Meni vesi pölyy muuten. Mites tästä muuten jotain. Niin tota noin. Sitten maalaukset gändi punaiseksi kun vetäsee. Tää hopeen päälle, niin nää kaikki hopeiset osat ja noista en tiedä vielä, että hopeeksi vai punaisiksi. Se on vähän niinku makuasia, se on koira kun muniaan nuoli. Ei vittu, 30 pakkasta, yli saatana. Pitää ottaa polkupyörän ja lähteä kaupassa käymään. Ostan pari kaljaa ja muuta. No aamulla sitä kotiviiniä. Tässä moottorin kyljessäkin on sellainen ikkuna. Joo, tulee muuten perkelee hitaasti. Ja sitten luin niitä öljynvaihtovälejä, että tämä Yamaha suosittelee tähän. Ja tällaisella moottorilla kuulemma ajaa no niin kestäviä koneita, niillä ajaa 2 kertaa maapallon ympäri. Niin tosta öljysilmästä kyllä, se on niin. Hän on oksiin pienemmäkin. No. Tikulla me tarkistamme sen. Hyi vittu kylmä. Onks vanha öljy sitten ongelma edellä? Pitäisikö se kaataa tänne tässä saman tien? Ja laittaa tonne. Ei mikään ongelma jätteisiin. Taas nyt sitten toi. Hyi kun tää on kulean tunnetta. Vielä pitäis lähteä ajelemaan. Täällä on vanha öljy. Piru hitaasti se valunut, no oli, tai yön aikana oli valunut. Hitaasti se menee. Menkö? Missä öljyti? Ei hipasekaan öljyä, kun ennen kuin se käännetään kiinni. Todennäköisesti sitten tää on ihan pystys tää olla. Nyt se on aivan pystys. Tää on mihin asti se meni sillä
vai laitako mä sinne vielä sen 200 grammaa? 2 desiä. Tehän mä nää. Tää ainakin kastuu. Tosiaan mitä ei mitä sitä nyt tällä puulle. No kun se ei sieltä vedäkään. Tällä sieltä litra tuli perkele. Litraa se nousee. Vähän yli. Tosiaan saa se tarkempaa. Mitä? No en mä nyt tiedän pitempää videota tästä, niin mä lähden sinne kaupaan. Mä tarkistan, jos mä laitan ton 2 desiä sinne, kun tää kastui niin pirun vähän tosta päästä. Ei muuta. Niin, se on. Morjens.